Terve! Tänään on vuorossa Piippokallion pihausreitin esittelyvideo. Eli katsotaanpa karttaa, minne päin ollaan menossa. Eli edellisellä videolla kierrettiin tämä Korojääreitti. Tällä kertaa kierretään tämä Piippokallion pihausreitti, josta kertyy semmonen 5 kilometriä myös matkaan. Vanhan kansan vinkkinä sain myös, kun nyt sattuu unohtumaan hommaamatta kaikki nuo hyttysmyrkyt tällekin reissulle ja hyttyset on ilmeisesti alkanut vähän niin kuin heräilemään, niin pyyhkäsi sitten rypsiöljyä paljaammille paikolle, niin tässä samalla voidaan testata, että toimiiko moinen konsti hyttysten karkotukseen. Ei nuo ainakaan vielä ihan hirveästi tunnu kiusaavan. Nyt aletaan saapumaan tähän samaan risteykseen, mistä lähdettiin tuonne kiertelemään Korojääreittiä kohti, mutta tällä kertaa me jatketaan tänne suoraan eteenpäin. Kävellään tästä tuonne tulipaikalle ja sieltä jatkuu reitti Piippokallion pihaukselle. Jaha, taas saavuttiin Kalliolaavujen tulipaikalle ja tämä on tämmönen risteymäkohta. Tuolta päin tulee Korojääreitti ja tästä on myös parisataa metriä Ruskeanvirran jääputoukselle. Helppo käydä tsekkaamassa ja tuonne päin lähdetään takaisin pysäköintialueelle. Mutta me mennäksemme Piippokallion pihausreitille, niin jatketaan tänne eteenpäin. Eli täällä on tämmönen yksikaiteinen silta, minkä yli me kävellään ja jatketaan sieltä reitille. Nyt ollaan tässä sillalla ja tosiaan kun katsoo veden kirkkautta, niin pohja näkyy aivan selkeästi. Tekis mieli kyllä käydä uimassakin. Eikä sitä kyllä mikään estäkään, mutta teetään nyt tällä kertaa väliin. Joo, nyt kun päästään tämän sillan yli, niin valitaan tämä keskimmäinen reitti näistä 3. Eli mennään kyltin mukaisesti Piippokallion pihausta kiertämään. Tää on tämmöstä jo vähän enempi tämmöstä kaitasta mettäpolkua. Tääkin on tämmöstä hiekkapohjasta maastoa. Aivan hirmu mukava kävellä. Mä kyllä tykkään tämmöisestä maastosta. On se. Ja tuo kirkas joki virtailee tuossa vieressä onnellisena. Tuossa on sitten Piippukota. Se on ihan vapaasti kaikkien vuokrattavissa ja ei pahalla käytöllä. Siellä on tupaa ja kamiina ja liiterissä puita, ei sen kummempia. Annassa ja pikkusen tuvalta eteenpäin mennessä löytyy tommoset portaat, että on mukava kipasta sitten uimaan tai hakemaan vettä. Jännä kun eivät ole tällä kertaa lähteneet tuluvan mukanakaan. Toki tänä talvena oli niin vähän lunta, että ei sitä tuluvaa ihan hirveästi ollutkaan.
Nyt tämä polku lähtee nousemaan vähän niinku ylöspäin tuolta rotkon pohjalta ja tästä voi koittua meikäläiselle aikamoinen helpotus, sillä kyllä tuolla sääskiä on. Mutta samaan hätään täytyy todeta, että rypsiöljy kyllä on ihan toimivan tuntoinen hyttysmyrkky. Sitä olisi vaan kannattanut laittaa päähänkin. Nyt tullaan tämän reitin ensimmäiselle näköalapaikalle ja voi veljet, kyllä se näyttää hienolta. Kattokaa nyt. Aivan mahtava. Nyt aletaan olla tässä Piippukallion päällä. On ne hienon näköiset mestat täälläkin. Ei juman kautta. Joo, hienoa on. Mutta tästä lähdetään nyt matkaamaan eteenpäin ja jonkun matkan päästä tullaan sitten yhdelle Suomen varmasti eeppisimmistä tulipaikoista, eli Piippukallion laavulle. Ja siinä se on. Piippukallion laavu. Tää on hienolla paikalla.
Vaan mitäpä ottaa mieltä nuottiopaikkan näkymistä. Tällainen lau. Tässä on hyvä ottaa vähän välihuikkaa ja paistaa vaikka makkaroita. Näkyy olevan valmiita klapeja ja sytytyspaloja kerrankin tuli paikalla. Niin siitähän on helppo ottaa startit sitten seuraavalla, joka tänne tulee. Siis tää on kyllä hieno. Oi juman kautta. Enkä oo varmaan kuin pari kertaa käynyt täällä makkarat paista. Ja yhden kerran, en edes 2 kertaa. Tännehän pääsee myös helpommin, ei tarvi kävellä ihan koko alas rotkoon ja sitten takaisin ylös tänne toiselle puolelle. Tuolta takapäin siellä menee Vohontie, eli lähtee Ranuvan tieltä nousemaan Vohontie. Sitä myöten ajellaan joku 15 kilometriä jotain siltä väliltä ja siitä lähtee sitten polku tulemaan tähän. Ja se ei ole ihan hirvittävän pitkä matka ja on kuitenkin tasasta. Niin kyllä tähän ihan helpollakin on mahdollista tulla. Tämä on ehkä yksi miellyttävimpiä ostoksia, mitä minä olen tehnyt. Juomarakko. Meikäläinenkin kuluttaa tuota vettä mielellään aika paljon aina näissä reissuissa. Niin tuommoinen 3 litran tankki tuolla repussa niin on ihan kiva. Mutta joo, eipä siinä. Lähdetään liukastelemaan eteenpäin ja alaspäin. Ja tämä tästä laavulta suoraan tuohon tulipaikalle laskeutuminen, niin tuossa on pari aika jyrkkää kohtaa ja saattaa olla vesisatteella liukas, niin tuossa kannattaa mennä vähän varoen sitten aina. Jaa, tai kurkataan vielä tuonne liiteriin, että mikä täällä on halakotilanne. Täällähän on. Ja oikein herraspölkkyjä ei tarvitse edes rangasta ensinnä katkoa ja saat. Kyllä sitä nyt matkailijaa kestitään. Joo, ja kuiva käymällä löytyy kans tuolta. Kyllä kai tänne olisi voinut vaikka yöksi jää. Pitäisiköhän meidän laajentaa videotuotantoa ja tehdä ihan yö yli reissu johonkin. Sehän voisi olla tuo Eräyspajan polku, mikä menee tämän rotkon läpi, niin senhän voisi kävellä läpi semmosella yhden yön taktiikalla. Ja siinähän samalla voisi yöpyä tuossa meikäläisten Kaivoslammen kodalla. Se on siellä aika mukavasti puolivälitiennolla. Ja pääsis taas sinne saunomaan siihen. Siellä on tosi hyvä sauna ja Lammen rannalla niin pääsee vielä uimaankin siitä. Joo, se voitaisiin ehkä toteuttaa vielä tälle kesälle kans. Joo, tää on vähän tällaista. Tuo nyt ei ollut vielä tuo pahakka kohta tuossa. Mutta tää on sitten se vähän kinkkisempi juttu. Ei tääkään mikään nyt ihan silleen hirmunen oo.
Eikä kesäaikaa pahakka. Ei tämä itse asiassa ollut nyt. Kun tänne taas tuli, niin ei tämä ole ollenkaan paha. Talvella tämä on vähän haastava sitten. Talvella on vähän haastavaa ja kyllä minä nyt oikeastaan näen, että jos tällä vettä satais kaatamalla ja tämä maa olisi ihan niinku märkä, niin kyllä tuossa liukastumisen mahdollisuudet on olemassa, mutta nämähän me kaikki, jotka täällä kuljettaa, niin tiedetään. Sen tiedä, että ylöspäin mennessä tätä kyllä tuleekin. Ainakin minulle. Joo, siitä alkaa muuten sitten Hammaskallio. Tämä on tämmönen ihan hauskan näköinen luonnonviritelmä. Jölhä kuin mikä. Joo, siinä on tommosia hauskoja sivuttaisia juttuja, vähän niinku ryppyjä ois tuossa. Onko vähän aurinko sieltä paistelemaan, mutta luotetaan kameratekniikkaa, että homma pelaa. Tämä koko polku on tämmöstä kohtalaisen tiukkaa alamäkeä, että täällä kyllä saapi ihan on tämmönen hyvä kuntomäki. Täällähän oli joskus portaat, mutta niittenkin lahottua, niin ne on tästä kerätty ja polteltu pois, että meikäläinen ei ole esimerkiksi niitä rappusia ikinä nähnyt. Joo. Siinä on teille Hammaskalliota. On jylhä. Jylhä ja mahtava. Mutta eipä siitä se enempää. Tulkaa itse katsomaan. Välihuomiona täytyy mainita, että tuosta alaspäin menevältä polulta ristiin jää monen merkittämätön polunpätkä, mikä vie entiselle näköalapaikalle. Täältäkin on aika hienot setit katsella maisemaa. Tässä on ilmeisesti ollut joskus näköala tasainen, mutta se on nytten purettu pois ja tässä on enää vaan kohta jäljellä. Melkoisen jyrkänteen päällä tääkin on. Mutta eteenpäin. Joo, tässä on. Joo. Tässä on ihan polun varrella kans tämmönen näköala hommeli. Tästä näkyy kivasti tuonne Purnuvaaran päälle. Täälläkin on joskus ollut ihan näköala tasainen rakennelma, mutta aikaa saatossa mennyt huonoon kuntoon ja saanut lopetustuomio sitten. Mutta joo. Siinä on Purnuvaara. Joo, kyllä näitä tällä kehtaa katsella.
Tuossa kohti on muuten se meidän piippukotakana sitten. Ja. Paljonpa se minäkään tiedä, ei se ollut siinä kohti, kun se on tuolla kohti. Joo, ei kun takaisin ylös, että voidaan jatkaa alas laskeutumista. Huhhuh. Kova on mäki, mutta niin sieltä vaan alas selvittiin jälleen kerran. Nyt päästiin pohjalle tähän ihan Korojoen välittömään läheisyyteen. Nyt ei ole enää kuin kilometrin kevyt hölkkä takaisin ylös pysäköintialueelle. Ja se lenkki on siinä. Ja niin sitä taas saavutaan tähän NS-lähtöpisteelle. Tuonne sitä paineltiin ja tässä on taas tämä yksikaiteinen silta. Täältähän löytyy siis myöskin kuivakäymälätilat, jos semmoselle sattuu kulkiessa tarvetta olemaan. On kyllä. Tääkin on nätti paikka. Täällä on tullut vähän useammin käyrät käyttöä paistamassa. On kuitenkin tuosta työmaalta vaan semmoisen kilometrin patikan päässä. Voitais nyt saman tien kun täällä ollaan, niin käydä katsomassa tätä Saukko-ojan putousta vähän noin niin kuin alhaalta käsi, että miltä se oikein näyttää. Tuosta pääreitistä erkanee tämmönen pikkanen polku tänne putouksen alle. Alla. Siinähän voisi käydä periaatteessa vaikka suihkussa. Se on todennäköisesti aika kohtalaisen raikasta vettä. On. Hienoa on. Mietköhän tuossa tuommoinen superhankala polku ylös. Tuota en ole itse asiassa ennen huomannutkaan. Kokeillaan. Miten tässä käy? Joo. Tämä on vähän niinku kiipeilymeininkiä. Joo. Ja taas ollaan takaisin reitillä.
Ja taas ollaan tässä Paapolokujen risteyksissä. Vielä pikkainen 0,5 kilometrin rypistys ja perillä ollaan. Taaskaan ei jääty rinteeseen, vaan takaisin päästiin. Huhhuh. Se kun se vähän reippaammin koettaa kävellä, niin kyllä se vaan ottaa vähän hengen päälle. Tai ei siinä. Tämä Piippu Kallion pihauksen katsaus oli tässä ja meikäläinen lähtee saunomaan.